Honkala pistää pallon nopeasti peliin. Kosti Lehto. Selvästi Pulkkinen haluaa peluuttaa tätä ykkösnyrkkiään GFT:n kakkoskentällistä vastaan. Niskanen, pitkä avaus, siihen pääsee GFT:n väliin. Gulp saa pallon taltutettu, pääsee loukkomaan ja iskee ottelun avausmaalin. Hieman alle 7 minuuttia pelattu ja finaalissa tulostaululla lukemat vaihtuvat. Vierasjoukkue GFT siirtyy 1-0 maaliin ja hieno maali onkin Lehto. Lehto lähtee nostamaan jalalla, pyrkii sinne menemään ohi Graffista, ei kuitenkaan onnistu. GFT vuoro tulla, Sylla hakee oikeaa jalkaa vapaaksi, pääsee pelaamaan maalin eteen ja näin tilanne muuttuu GFT johdoksi 2-0. Maalintekijänä Axel Graff, joka on täysin ypöyksin Ylöjärven Ilveksen maalin suulla. Erik Syllalta vahva esityö tähän maaliin. Naisauler seuraa lähituntumalta tätä tapahtumaketjua. Marja Mäki pelaa sen maalin eteen ja pallo menee tolpan ja Niskasen kautta maalin. Ja näin hallitseva Suomen mestari, vielä hallitseva Suomen mestari Ylöjärven Ilves tulee maalin päähän tässä kuumassa finaalissa. Niskasen pitkä avaus ja tavoittaa Malmivaaran jälleen. Malmivaara pelaa Kulpille. Kulp pienestä nurkasta ja yllättää Honkala ja GFT siirtyy jälleen 2 maalin johtoon. Kosti Lehto. Lehto vastaan Ylönen. Lehto pelaa loistavasti Hämäläiselle ja Hämäläinen paukauttaa Ylöjärven Ilveksen maalin päähän. Samalla kentän pinnassa Pulkkinen. Lehdolle Lehto, nopea laukaus, se pysähtyy miesmuuriin. Lopulta pallo ajautuu takaisin Lehdolle, joka jakaa takatolpalle ja sieltä Pulkkinen pelaa vielä Hämäläiselle. Ja uulalaa, kuinka kaunis maali. Ylöjärven Ilves tulee pelissä tasoihin 3-3. Koivu. Kulpilta pitkä avaus, se pysähtyy Lehtoon. Lehto pääsee hieman eroon. Malmivaarasta pelaa maalin eteen ja tuo veto menee maaliin. Ainoastaan 44 sekuntia jää jatko-ottelua jäljellä. Ylöjärven Ilves siirtyy ensimmäistä kertaa tässä ottelussa johtoon. Riittääkö se mestaruuteen? Se jää vielä nähtäväksi. Voimalla, eli lentävällä maalivahdilla. Tasoitusmaali ja aikaa ei ole kovin paljon. Schwarz, Sylla, takaisin Schwarzille. Sylla, Schwarz, kulmasta löytyy Koivu ja siinä on lähellä ja sieltä se maali tulee. Se on Ylönen, joka käy nappaamassa sieltä maalin edestä pallon pitseihin ja se oli 11 sekuntia. Ylöjärven Ilves sai nauttia tuosta johtoasemasta, kun GFT tulee tasoihin ja